Tervetuloa mun puolesta myöskin. Mä oon tosiaan Jaana Suvisaari ja THL mielenterveysyksikön päällikkö. Ja kerron mielenterveysoireiden kehityksestä Suomessa. Nythän me ollaan paljon kuultu tässä sellaisista tuloksista, jotka perustuu johonkin, joka on suoraan ihmisiltä mitattu, niin kuin vaikkapa paino. Ja mielenterveys on siitä hankalampi asia, että siinähän nämä... Pieni hetki. Joo, katsotaan se. Joo. Ja. Joo. Joo, kiitos paljon. Joo. Joo, eli nämä on asioita, joita pitää ihmisiltä kysyä, ja nyt varsinkin tässä FinTerveys-tutkimuksessa... On se päällä, mutta se joo. On vähän... No niin. Okei. Puhuppa nyt. Kuuluuko? Ei. Ei, ei. Puhuppa nyt. Kuuluuko? Ei. No niin, okei. Nyt tätä kuuluu. Joo, hyvä. Eli nämä vastaukset perustuu nyt sellaisiin kysymyksiin, joihin ihmiset on vastanneet kyselylomakkeella. Ja tietysti ihmiset ymmärtääkin näitä kysymyksiä eri tavalla. Mä kerron vastaukset, jotka liittyy psyykkiseen kuormittuneisuuteen ja masennusoireisiin. Ja toisaalta lääkärin toteamaan masennuksen ja masennuslääkkeiden käyttöön sekä palvelujen käyttöön mielenterveyteen liittyvien ongelmien vuoksi. Tässä ei ole tehty psykiatriseen haastatteluun perustuvia diagnooseja, niin kuin esimerkiksi silloin vuonna 2011 tehtiin. Ja ensimmäiseksi mä kerron psyykkisestä kuormittuneisuudesta. Me käytetään tätä samaa käsitettä nyt kahdesta eri mittarista, jotka kysyy sitä asiaa pikkasen eri tavalla. Tämä KHQ-12 on ollut Suomessa käytössä jo 70-luvulla, silloin kun tehtiin mini-Suomi-tutkimus. Ja siinä on esimerkiksi tämän tyyppisiä kysymyksiä. Oletteko viime aikoina pystynyt keskittymään töihinne? Oletteko viime aikoina valvonut paljon huolien vuoksi ja niin edelleen? Ja ihmisten pitää vastata, että onko näitä ongelmia ollut ollenkaan tai onko niitä ollut enemmän kuin tavallisesti ja onko niitä ollut paljon enemmän kuin tavallisesti. Ja tältä se näyttää, eli tällä KHQ-12 kyselyllä mitattuna miehistä 15% ja naisista 23% ilmoittaa niin paljon oireita, että voidaan puhua tällaista merkittävästä psyykkisestä kuormittuneisuudesta. Ja kaksi ryhmää sieltä ehkä nousee esiin, mitkä mä oon tuossa merkinnyt. Toisaalta työikäiset naiset, jotka ilmoittaa enemmän vielä näitä oireita, heistä yli neljäsosa on psyykkisesti kuormittuneita. Ja sitten toisaalta 80 vuotta täyttäneet, joista jopa kolmasosa on merkittävästi psyykkisesti kuormittuneita. Mutta sitten meillä oli myös tämmöinen toinen mittari, jolla me kysyttiin tätä asiaa, ja nämä on vähän erilaisia. Tässä kysytään viidestä asiasta, että kuinka suurin osan ajasta henkilö on viimeisen kuukauden aikana kokenut näin. Ja siellä on pari kysymystä, jotka kartoittaa sellaista ahdistuneisuutta tai sitä, että ei ole ahdistunut, eli tämä, että onko ollut hyvin hermostunut tai onko toisaalta tuntenut itsensä tyyneksi ja rauhalliseksi. Sitten täällä on kaksi kysymystä, joka enempi liittyy masentuneeseen mielialaan, ihan suoraan masennukseen liittyvä kysymys. Itse asiassa nämä kumpikin on sellaisia, että mikään mieliala on niin matala, ettei mikään voi piristää tai että on ollut alakuloinen tai apea. Ja lisäksi siellä on tämmöinen yleinen kysymys onnellisuuden tunteesta. Ja tällä tavalla, kun suomalaisilta kysytään, niin jostain syystä naiset saa pienemmän esiintyvyyden psyykkistä kuormittuneisuudesta. Eli tässä ei ole nyt miesten ja naisten välillä sukupuolieroa, mutta hyvin silmiinpistävästi myös tällä tavalla kysyttynä päälle 80-vuotiaat kokee psyykkistä kuormittuneisuutta sekä miehet että naiset. Lähes kolmasosa tai jopa yli. No sitten täällä kysyttiin henkilöltä, että onko hänellä ollut lääkärin toteamaa tai hoitamaan masennusta viimeisen 12 kuukauden aikana. Ja tämä oli hieman yleisempää naisilla kuin miehillä kaikissa ikäryhmissä, eli keskimäärin naisista 8% ja meistä 6% ilmoitti, että heillä on lääkärin toteama tai hoitama masennus ollut viimeisen vuoden aikana.
jos katsotaan masennuslääkkeiden käyttöä, niin toisin sanoen niin kun, miehistä, nyt kun mä lähimpään numeroon nämä pyöristänyt, niin tässä tulee itse asiassa miehille 101% summaksi, mutta vähän yli 12% miehistä oli sellaisia, joilla oli masennuslääkkeiden käyttöä viimeisen vuoden aikana tai aikaisemmin, ja naisilla vastaava luku oli vähän päälle 18%. Jos katsotaan sitä, mitä rekisterit kertoo masennuslääkkeiden ostosta, niin nämä on himpun verran alhaisempia lukuja, mutta kertoo omalla laillaan siitä niin kuin hoitoa vaativan masennuksen yleisyydestä Suomessa. No, sitten sitä terveyspalvelujen käyttöä mielenterveyteen liittyvän ongelman vuoksi kartoitettiin myös toisenlaisella kysymyksellä. Ja se oli juuri näin, että onko käyttänyt mitään terveyspalveluja mielenterveyteen liittyvän ongelman vuoksi. Yksi sellainen kiinnostava ilmiö tässä on se, että jos katsotte esimerkiksi tuota ikäryhmää 70-79 vuotta, niin heissä 2% miehistä ja 3% naisista ilmoitti, että he on käyttänyt terveyspalvelua mielenterveyteen liittyvän ongelman vuoksi viimeisen 12 kuukauden aikana, mutta sitten toisaalta sekä naisista että miehistä 5% ilmoitti, että heillä oli lääkärin toteama tai hoitama masennus viimeisen 12 kuukauden aikana. Ja tämä oikeastaan kertoo siitä, että nämä käsitteet on hankalia, eli masennusta ei tässä tapauksessa ole mielletty mielenterveyteen liittyväksi ongelmaksi. Ja tällaisten niin kuin käsitteellisten hankaluuksien kanssahan me väestötutkimuksen väistämättä niin kuin liikutaan, varsinkin silloin, jos ei ole kyse haastattelusta, jossa voisi selittää vielä tarkemmin, että mitä tässä nyt oikeastaan tarkoitetaan. Mutta terveyspalveluiden käyttö mielenterveyteen liittyvän ongelman vuoksi tosiaan naisilla on yleisempää kuin miehillä. Ja mielenterveysasioissa nämä koulutusryhmien väliset erot menee sillä tavalla ehkä eri lailla, että kaikista eniten niin kuin terveyspalveluja ilmoitti käyttäneensä korkeasti koulutetut naiset. No sitten jos katsotaan näitä muutoksia, niin tässä on nyt vielä yksi mittari, tämmöinen Pekin depressioasteikko, joka on hyvin yleisesti kliinisesti käytetty. Tässä tutkimuksessa siitä käytettiin vähän lyhennettyä versiota. Ja tässä on niin kuin vertailua, mitä on tapahtunut sitten vuoden 2011. Ja siltä tosiaan näyttää, että sekä miesten että naisten masennusoireet on lisääntyneet tässä viimeisen 6 vuoden aikana. Sekä niin kuin vanhemmassa ikäryhmässä että nuoremmassa työikäisillä. Jos sitten katsotaan toista mittaria, jotka on ollut näissä kummassakin tutkimuksessa mukana, niin tämä psyykkinen kuormittuneisuus, jossa kysymykset on varsin erityyppisiä, että ne kartoittaa niin kuin laaja-alaisemmin sitä, että minkälaisia hankaluuksia elämässä viime aikoina on ollut ja onko kyennyt selviytymään niistä, niin näissä tämä lisääntyminen koskee erityisesti työikäisiä naisia. Mutta kummassakin siis tällainen niin kuin muutos huonompaan suuntaan 6 vuoden sisällä, joskin tämän kehokuun osalta nämä tulokset on hyvin samantyyppisiä kuin sitten taas vuonna 2000 havaittiin. Eli johtopäätöksinä se, että tämmöinen psyykkinen kuormittuneisuus ja masennusoireet on yleisiä suomalaisilla. Ja nyt näissä mittarista riippuen se tasoero, kuinka paljon oireita on enemmän naisilla kuin miehillä, vaihtelee. Niin kun siellä oli se yksi mittari, jossa ei ollut oikeastaan ollenkaan sukupuolieroja, mutta tyypillisemmin oli niin, että naisilla oli enemmän oireita kuin miehillä. Ja jos katsotaan sitten tällaisia masennushäiriöitä, ahdistuneisuushäiriöitä, niin ne kyllä useimmiten on naisilla yleisempiä kuin miehillä. Toisaalta sitten taas miehet tekee selvästi enemmän itsemurhia kuin naiset. Naiset hakee apua miehiä useammin. Ja tällaisena johtopäätöksenä voi sanoa, että kyllä tämä psyykkisen kuormittuneisuuden ja masennusoireilun yleistyminen viittaa siihen, että
tarvitaan nykyistä suurempaa panostusta mielenterveyden edistämiseen ja mielenterveysongelmien varhaisen toteamiseen ja hoitoon. Mutta mun jälkeen seuraava puhuja tulee sitten toisaalta kertomaan tästä mielenterveyden niin kun positiivista komponentista voimavarasta, eli tätäkin me tässä tutkimuksessa kysyttiin. Ja Iina Tamminen tulee jatkamaan.